Oi moi, terve. Joo, käy vaan pöydällä. Otatko nää mitään juotavaa tai mitään? Minä niin rakastan soppaa. Kahvia, kiitos. Joo. Oota. Oho. Tuo kuppi on sitten lojunut tuossa jonkun aikaa, mutta ei se varmaan haittaa. Maitoa, kiitos. Joo. Oho. Täällä on vähän pilaantunutta jotain. Eihän se haittaa. Joo. Äppä. Minä en tykkää sinisestä. Punaista, kiitos. Voitahan kyllä tietenkin rasvaakin sieltä laittaa vaan vähän oivoriin. No niin, ja kokeile. Mä otan sitten itekin. On aika jännä, että olet noin nopea, kun teet itsellesi työtä. Mikä siinä? Mulla on kato ylimääräisiä energiavarantoja, eli antaa mulle lisää puhtia. Sen takia mä en arvostakaan näitä laihdutusneuvoja, kun ne ylipaino mukaan pahasti. Eihän se olekaan pahasta, minä niin rakastan ylipainoisia. Kerrankin joku tykkää ylipainosta. Joo. Ohohoho. On tää tietenkin joskus vähän eesä sille. Jaa. Missä se sokeri on? Ja täällä. Torakoita vaan. Niin, mä en tykkää siitä, että se laitetaan kupista. Mä tykkään käyttää paljon sokeria. Itse asiassa aika vähän nyt. Saa lopussa. No. Pikkusen, jätetäänpä sen sitten seuraavaan kautta. Joo, siltä se vähän vaikuttaakin. Mutta mikäpä siinä, jos tykkää. En minäkään pahakseni laittaa, jos sokeria vähän lipsahtaa joka paikkaan, mutta mieluiten olen ilman. Hai muuten suolapähkinöitä. Kiitos. Ne ei ole viime joulusia menneet. Anteeksi, minun on pakko mennä vessaan.
anteeksi. Joo, ei se mitään. Sattuu sitä mullekin. Ai jaa, no... Nyt äkkiseltään tuli mieleen, että niin, kun nuo pähkinätkään ei nyt ole kovin maittavia, tämän piti olla päivälliskutsu. Ja täällä on tämä kaunis siipokin ja näin, niin minä nyt ajattelin ihan kysyä, koska näittenhän piti olla tavallaan niin kuin treffit, niin seurustelemmeko nytten? No mullahan tietenkin ajatus olisi niinkö tosi ihana ja näin, mutta mulla olisi kyllä semmonen juttu tunnustettavana. Tunnustettavaa? Homo. Ei mitään. Jaa, minulle riitti ja kiitos kaikesta. Oli oikein mukavaa syödä jouluisia pähkinöitä, jotka ovat 2 vuotta vanhoja, koska viime vuonna ei ollut joulua, kun joulupukki oli kuollut. Mutta siis... Näkemiin! Hyvät lähti.